Eli mun esityksen aiheena on ikääntyneiden kaltoinkohtelu. Ja, ikääntyneitä Suomessa oli vuoden 2019 lopussa noin 1 200 000, eli yli 65 vuotta täyttänyttä henkilöä. Ja 70 vuotta täyttäneiden henkilöiden määrä on kasvanut 3 vuodessa 100 000 henkilöllä, eli ikääntyneiden lukumäärä kasvaa. Ja sitten jos me ajatellaan ihan näitä säännöllisiä kotihoitopalveluita, niin niiden piirissä on vuonna 2019 ollut noin 100 000 yli 65-vuotiaista henkilöä. Eli tämä kertoo vähän siitä, että miten suuresta joukosta ihmisiä me puhutaan. No sitten siihen ihan, että mitä tämä kaltoinkohtelu on. Ja se on iäkkääseen kohdistuvaa luottamuksellisessa suhteessa tapahtuvaa yksittäistä tai sitten ihan jatkuvaa tekoa tai toimen laiminlyöntiä, joka aiheuttaa iäkkäälle vahinkoa tai ahdinkoa. Ja se voi olla fyysistä tai psyykkistä väkivaltaa, seksuaalista hyväksikäyttöä, taloudellista hyväksikäyttöä, hoidon tai avun laiminlyöntiä, oikeuksien rajoittamista ja loukkaamista tai muuta itse ihmisarvoa alentavaa kohtelua. Eli tämä ilmiö on hyvin laaja ja sen takia ehkä vaikeasti havaittavissa. Ja ikääntyneiden kaltoinkohtelu on joitakin erityispiirteitä, joita ei ehkä niinkään ole nuoremmassa väestössä. Eli me tiedetään sitä, että ikääntyneiden kaltoinkohtelu on tavallisimmin perhe- tai lähisuhdeväkivaltaa. Syyllinen on usein uhrin läheinen ja hän käyttää hyväkseen usein uhrin hänestä riippuvaista asemaa. Sitten se on piilorikollisuutta, eli sitä ei saada kovin helposti kiinni. Usein se on kestänyt pitkään. Ja usein se on myös vähän semmoista, että se alkaa monesti pikkuhiljaa. Tai se on kestänyt esimerkiksi monesti lähisuhdeväkivalta läpi koko pitkän suhteen. Ja sitten myös tästä kaltoinkohtelusta puhumiseen, siihen puuttumiseen, vaikuttaa ikääntyneen omat arvot ja asenteet. Monesti ikääntynyt ihminen esimerkiksi haluaa suojata perhettään tai läheisiään ja vähättelee sitten itseään. Miten yleistä tämä sitten on? Sitä aina meiltä kysytään. No se vaihtelee hirveästi tutkimusten mukaan. Kansainvälisten tutkimusten mukaan se on noin 25%. Se riippuu hirveän paljon, mitä siihen on sisällytetty. Jos siihen sisällytetään tämä laaja ikääntyneiden kaltoinkohtelun määritelmä, silloin tietenkin se usein saadaan suurempia lukuja, koska yleisin kaltoinkohtelun muoto on henkinen väkivalta. Ja yleensä henkinen väkivalta myös kulkee käsi kädessä sit muun, jos siellä on myös taloudellista hyväksikäyttöä, seksuaalista väkivaltaa tai ihan niin kuin fyysistä väkivaltaa tai oikeuksien rajoittamista. Eli se tulee siellä ikään kuin aina mukana. No sitten jos me katsotaan meidän väestötason aineistoista, noin 55-74-vuotiaista 6,1% väestöstä on kohdannut uhkailua tai väkivaltaa. Tämä on kysytty sillä, että kuinka oletteko kohdannut uhkailua tai väkivaltaa, viittaa hyvin pitkälle fyysiseen. Naisissa on jälleen enemmistö, miehissä vähän vähemmän. Ja sitten 75-vuotiaista enää 2,4% ja sitten naisista 2,2%, miehistä 2,6%. Eli tämä on semmoinen, mitä me saadaan väestötutkimusten aineistolla koottua. Sitten meillä on tämmöinen RAI-vertailukehittämisen toimintakyvyn ja palvelutarpeen arviointiväline, jota käytetään laajasti kotihoidon ja ympärivuorokautisen hoidon asiakkailla. No me katsottiin sieltä sitten, että mikä on kotihoidon asiakkaiden, kuinka suurella osalla kotihoidon asiakkaista on kaltoinkohtelu epäily, jota on kysytty sillä, että onko asiakas poikkeavan näköinen, poikkeavan epäsiisti, pelkääkö perheenjäsen tai hoitajaa, tai liikkumista on rajoitettu. Ja näissä kotihoidon asiakkaista noin 7% tämän aineiston mukaan herätti tämmöisen kaltoinkohteluepäilyn.
Jos me ajatellaan, että meillä on noin 100 000 asiakasta kotihoidossa, niin se tarkoittaa noin 7 000 asiakasta, joilla tämmöinen epäily olisi, jos tämä aineisto olisi tehty ihan kaikista. Eli nämä ei ole itse asiassa hirveän pieniä joukkoja, jonka takia tämä varhainen puuttuminen ja tunnistaminen on tärkeää. Kaltoinkohtelulla on myös riskitekijöitä, ja niitä on ikääntyneen oma tai hänen puolison tai muun läheisen toimintakykyä ja elämänhallintaa heikentävät fyysiset tai psyykkiset sairaudet, eli niin kuin huono, runsas avun tarve monesti saattaa on monesti riskitekijänä. Ja sitten tietysti tämä suomalainen puolison tai läheisen alkoholin käyttö tai muu päihteiden väärinkäyttö on monesti riskitekijänä. Puolison, jos semmoinen sattuu olemaan, sairaalainen mustasukkaisuus, yleensä tällaiset on kestänyt pitkään. Ja sitten taas hoitajan tai muun ikääntyneen hoidossa vastuussa olevan ihmisen uupuminen. Ja sitten toisaalta tietämättömyys ja osaamattomuus, käytös, tämmöiset tavat saattaa olla riskitekijöinä. Sitten lisääkin riskitekijöitä liittyy on olemassa, eli sosiaalisen kontaktien puute, yksinäisyys ja eristäytyminen. Ja tämähän tietysti näin korona-aikana on lisännyt tätä ikääntyneiden kaltoinkohtelun riskejä ja tunnistamisen vaikeutta, koska tietysti ikääntyneet on noudattanut tosi hyvin näitä meidän antamia suosituksia, ja myös ikääntyneiden omaiset on noudattaneet. Eli turhia vierailuita on vältetty muutoin kuin sitten tietysti siellä asuu se lähimmäinen. Ja sitten tämä taloudellinen tai asumiseen liittyvä riippumus ikääntyneen tai läheisensä välillä on yhtenä riskitekijänä ajateltu, koska harvemminpä sitä muuten kuin taloudellisesti riippuvaisena ehkä asuu ikääntyneen kanssa. Tai sitten tietysti jos on järjestänyt varta vasten sellaiset olot, että haluaa auttaa ikääntynyttä, niin se on tietysti toinen, miten asutaan. Sitten selvittämättömät pulmat ja ristiriidat läheisissä ihmissuhteissa, ne saattaa varsinkin kriisin tullessa altistaa tähän kaltoinkohteluun. Ja sitten tämä historia. Historia on hyvin vahva riskitekijä. Mikäli sitä väkivaltaisuutta on ollut parisuhteessa ja perheessä, niin se ei useimmikaan lopu ikääntyessä. No sitten tärkeää on, paitsi tietysti tunnistaa noita riskitekijöitä, niin ihan tunnistaa se kaltoinkohtelu. Eli miten me voimme tunnistaa, kun me tapaan ikäihmisen kaltoinkohtelu, minkälaisia merkkejä ne on? Ne voi olla fyysisiä, eli nämä toistuvat vammat ja loukkaantumiset, onnettomuudet, ja varsinkin semmoiset, joihin ei ole oikein hyvää selitystä, tai että näkyy heti, että toi ei ole voinut tapahtua onnettomuuden seurauksena. Sitten se, että vammat sijaitsevat monesti erityisesti vaatteiden peittämällä alueella, eli ylävartalo, käsi, päänalue, eli hiuspohja, esimerkiksi tukistaminen, retuuttaminen hiuksista, sehän ei yleensä näy kovin helposti. Sitten nämä psyykkiset tunnusmerkit, masennus, ahdistuneisuus, syömis- ja unihäiriöt, sitten tämmöinen yliaktiivisuus tai korostuneita tämmöisiä häpeän tai syyllisyyden tunteita, itsetuhoista ajatukset. Usein kaltoinkohdeltu henkilö kokee itse häpeää siitä, että näin on, ja syyllisyyttä, että hän on jotenkin huono, koska tietysti tähän henkiseen väkivaltaan usein liittyy just tämä itsetunnon musertaminen. Sitten voi olla ihan tämmöisiä psykosomaattisia, että erilaisia kipuja valitellaan, sydämen tykytystä, rytmihäiriöt, rintakipua, joihin ei oikein ikinä löydy selitystä. Että siinä kohtaa pitäisi osata ehkä lähteä vähän enemmänkin hahmottamaan sitä perhettä ja perheen tilannetta ja ihmisen tilannetta. Ja sitten tämä yleinen hoitamattomuus. No, aliravitsemus, tämä liittyy hirveän monesti tämmöiseen laiminlyöntiin tai taloudelliseen hyväksikäyttöön. Aliravitsemus, kuivuminen, lääkityksen laiminlyönti tai liiallinen lääkkeiden käyttö, yrittää ikään kuin turruttaa itsensä, tai liiallinen päihteiden käyttö ja jatkuva rahan puute tai kieltäytyminen tarvittavista palveluista, ettei halua, että se asia tulee esille.
ja sitä pidetään niin kuin perheen sisäisenä. No, mitä tämä kaltoinkohtelu sitten aiheuttaa ikääntyneille? No se on tietenkin se, että se aiheuttaa aina henkisiä vammoja. Se on aina loukkaus itsetuntoa, koskemattomuutta kohtaan. Se voi pahentaa ikäihmisille perussairauksia, varsinkin tämmöinen hoidon laiminlyönti, lääkkeiden oton kieltäminen tai muu, ettei päästä liikkumaan, ei pääse ulos, niin näillä saattaa olla niin kuin kovia vaikutuksia ikäihmiselle. Se heikentää elämänhallintaa. Uhri voi kadottaa ihan sen tunteen siitä, että mitkä mun tarpeet on tai mun tunteet tai oma tahto, että kaikki on vähän välinpitämätöntä. Ja se, mitä se aiheuttaa myös aina, että tämmöinen turvallisuuden tunne rikkoutuu. Ja se heikentää tietysti uskoa myös muihin läheisten tai yhteiskunnan auttamismahdollisuuksiin. Ja varsinkin, jos siitä on niin kuin yrittänyt kertoa ja sitten siihen ei ole puututtu, niin silloin ihminen kokee, että ei kukaan välitä. Musertaa itsetuntoa, loukatuksi, alistetuksi, nöyryytyksi tulemisen tunteita. Ja sitten etenkin, jos se on oma lapsi, niin oma aikuinen lapsi, niin aiheuttaa uhrissa syyllisyyttä, häpeää ja syvää arvottomuuden tunnetta. Ja tietysti sitä niin kuin monesti myös ehkä ruokitaan tällä henkisellä väkivallalla. Myös semmoinen niin kuin yleinen pelokkuus tai sitten hyvin voimakas takertuminen semmoisiin ihmisiin, jotka hän kokee kuitenkin turvalliseksi. No sitten, miten me nämä tunnistetaan? Tämähän ei ole kauhean helppoa, varsinkin jos ei ole kauheasti aikaa eikä mahdollisuutta eikä pysyvää kontaktia hoitosuhdetta, niin nopeasti tunnistaa sitä. Eli se on todella vaikeaa niin kuin näiden oireiden tunnistaminen. Ja koska ihmisellä on myös tapa selviytymiskeino on kieltää asia. Eli tapahtumiseen nähden tämmöinen niin kuin etäisyyden otto, että tämmöinen aivan luonnoton tyyneys, no sellaista sattuu, välinpitämättömyys, tai sitten ei muista kerta kaikkiaan. Se muistikatkos voi olla aivan todellinen. Eli että ihmisellä on hirveän hyvä kyky myös sulkea kielteisiä asioita pois mielestään. Se on välttämätöntä ollut selviytymisen kannalta. Eli tapahtuman kieltäminen, lamaannus tai alistuva käyttäytyminen. Ja sitten toisaalta saattaa olla hyvinkin vihamielinen, varsinkin jos siitä asiasta vähän kysäsee, niin sitten, niin kuin, että ei kuulu sulle ja hyvinkin niin kuin defensiivinen siinä. No se, mitä siinä voi tehdä, niin ensisijaisesti pyrkii luomaan tämmöinen rauhoittava ja hyvin turvallinen hoitokontakti ja avun järjestäminen näihin arkielämän ongelmiin, koska se monesti ne heijastuu sinne arkielämään ja se luo jo sitä turvaa, että arki kulkee ja saa ruokaa ja lääkkeitä ja muuta. Ja sitten näistä vaikeista oireista on tämmöinen ihan niin kuin tiedollinen kognitiivinen käsittely ja sitten ihan oireen mukainen lääketys, monesti ottaa unilääke, rauhoittava, tämän tyyppinen. No mitä sitten, kun on kokenut tämmöisen kaltoinkohtelun? Sehän on aina trauma, ja siihen liittyy usein tämmöisiä psyykkisiä ongelmia, masennusta, päihteitä, muistia, kognitiivisten toimintojen muutoksia. Ja sekin voi olla oire siitä, että yhtäkkiä ikäihminen, joka ei ole muistisairas, niin yhtäkkiä muistitoiminnot romahtaa. Trauma uudelleen kokeminen, eli se, että se tulee mieleen koko ajan tunkeutuvina muistoina. Se on tapa toisaalta käsitellä sitä ja painajaiset ja muut unet, kun ihminen defenssimekanismit ikään kuin vähän heikkenee. Ja sitten välttämiskäyttäytyminen, eristäytyminen, välinpitämättömyys ympäristöä kohtaan ja sitten tämä vireystila. Että ei saa oikein, monesti liittyy sit siihen, varsinkin jos pelko tulee, niin ei saa oikein nukuttaa, on vähän varuillaan, säikähtelee ja ärtymystä. Tuossa videossa se olisi aika hyvin nähty se vireystila siinä, mutta valitettavasti meni poikki.
No sitten tietysti ihmetyttää, että no, jos on näin, että kokee olevansa kaltoin kohdeltu, niin miksei sitten hae apua? No, siinä on se, että ei oikeastaan uskota näiden asioiden muuttuvan. Vähätellään sitä tapahtumaa ja pelätään, että jos ilmoittaakin väärää, sitten tulee hirveä härdelli ja seuraus. Tekijä kostaa ja sitten tämä riippuvuus läheisistä, eristäneisyys, siis häpeä ja sitten perheen suojelu ja pelon ja ahdistumisen ja tämmöinen avuttomuuden tunte, että jos on laiminlyöty ja ahdistettu, niin on avuton. Ja jos tämä on jatkunut pitkään, niin on opittu avuttomuus, vaan yrittää välttää ja olla kilttinä niin sanotusti, ettei joutuisi siihen. Miksi tämä tunnistaminen on vaikeaa? No, tähän väkivaltaan liittyy myös hyvin paljon asenteita, vieläkin asenteita ja uskomuksia, vaikka me niitä yritetään koko ajan näillä purkaa. Eli ikääntyvät eivät ole väkivallan uhreja. Kuka nyt haurasta vanhusta pahoinpitelisi tai veisi häneltä rahat? Tapahtuu siellä himas kotona, eli kotona näkymättömissä. Ja henkistä väkivaltaa on ihan mahdoton toteutua. Ja sitten ei oikeastaan tiedetä, miten menetellä. Ja sitten myös osittain ammattilaisilla on tietämättömyyttä ja osaamattomuutta. Toimintatavat, semmoiset toimintaprosessit saattaa puuttua, tai ne on olemassa, mutta niitä ei kerrotakaan kenellekään. Eli ne on piilossa, koska tämähän ei ole mikään semmoinen toivottavasti jokapäiväinen ilmiö. Niin silloin ehkä unohtuu se aina vähän välillä, eikä ole, oteta välttämättä, ei ole perehdyttämisprosesseissa tai tämmöisissä mukana. Tietämättömyys yhteistyö auttajatahoista ja omat arvot, normit, väkivaltoon liittyvät asenteet, uskomukset, stereotypiat ja sitten myös ihan se, että omat väkivaltaan liittyvät tunteet ja kokemukset. Jos on itse kokenut kauheasti väkivaltaa ja joutunut sen sulkemaan pois, on ehkä vaikeampi mennä puuttumaan. Et myös tällaiset meissä ihmisessä itsessä ja oma pelko, että no mitä sitten tapahtuu. Ja sitten se, että iäkäs ei välttämättä halua, että asiaan puututaan. Tämäkin on hyvinkin monesti yleistä siinä, että siinä suhteessa on jotain kuitenkin niin arvokasta, sitä riippuvuutta ja muuta, niin moni asia muuttuisi toisenlaiseksi ja se pelko tulevasta ahdistaa, niin ei sitten anneta muuttua. No sitten toisaalta tähän, että kaltoinkohteluun pitää puuttua aina. Koska se haavoittaa aina ja erityisesti, jos se kaltoinkohtelija on läheinen. Puolisto tai muu rakas ihminen. Sitä on kaikkialla sosiaaliryhmissä, mikä ikäryhmä ei ole suojassa. Ja se ei ole yksityisasia, ei silloinkaan, kun se tapahtuu läheisten ihmisten kesken ja kodin seinien sisäpuolella. Se ei ole yksityisasia. Ja laki velvoittaa puuttumaan. Ja meillä on ihan mahtava väline, huoli-ilmoitus, josta Maria kertoo kohta enemmän. Viranomaisen on käsiteltävä se. Jokainen meistä voi tehdä huoli-ilmoituksen, kun on huolissaan. Ja mä oikeastaan lopetan sitten kohtapuoliin tähän. Tässä mulla on pari slaidia, mitkä on uhreille apua. Eli apua aina löytyy. On suvantolinjaa, rikosuhripäivystystä, nollalinjaa. Ja sitten on nämä nettiturvakoti. Näin haet apua, jos on netin käyttäjä, jos omainen esimerkiksi haluaa tietää, että miten sitä nyt hoidetaan. Sitten on tietysti kunnan terveys, sosiaalitoimi, turvakodit, poliisi. Jokainen meistä voi ottaa puheeksi. Ja tämä huoli-ilmoitus korostaisin, koska se on väline, jossa voit tehdä nimettömänä ihmisestä, joka tarvitsee apua. On se sitten kaltoinkohtelu tai muuten kyvyttömyys pitää itsestään huolta. Eli minä kiitän ja suljen tämän oman jakoni täältä pois, kun pääsen sinne Teamsiin taas. Näin. Annan sitten vuoron. Annan vuoron Marialle. Eli nyt seuraavaksi esityksen toivottavasti Maria on linjoilla ja jakaa
tutkija Maria Valtokari, ikääntyneiden kokema kaltoinkohtelu, haasteet ja mahdollisuudet viranomaisten puuttua siihen ja meidän kaikkien. Olepa hyvä, Maria. Yes, kiitoksia. Tervetuloa munkin puolesta tähän meidän webinaariin. Eli olen Maria Valtokari, olen työskennellyt tutkijana tässä ikääntyneiden kaltoinkohtelun selvityksessä. Käsittelen tänään ikääntyneiden kaltoinkohtelun tunnistamista huoli-ilmoituksen avulla viranomaisyhteistyössä ja palvelujärjestelmässä. Ja työskentelen tuolla hyvinvointivaltion tutkimus- ja uudistaminen yksikössä. Seuraava kiitos. No niin, just toi, hyvä, kiitoksia. Joo, eli nyt tässä slaidissa mä käsittelen tänään julkaistun tutkimuksesta tiiviisti julkaisun tuloksia. Ja tässä käydään läpi tätä kaltoinkohtelua ja sen tunnistamista nimenomaan tämän huoli-ilmoituksen avulla. Seuraava. Okei, eli ikääntyneiden kaltoinkohtelusäädöksissä, niin siihen sitä ohjaa aika monet kansainväliset ja kansalliset säädökset. Kansainvälisiä sopimuksia on esimerkiksi YK:n ikääntyneitä henkilöitä koskevat periaatteet ja TSS-sopimukseen liittyvät yleiskommentit ja Madridin kansainvälinen ikääntymistä koskeva toimintaohjelma. Kansallisista säädöksistä tärkeimpiä on Suomen perustuslain toinen luku ja sitten on tämä niin sanottu vanhuspalvelulaki ja sosiaalihuoltolaki. Vanhuspalvelulaista, eli tästä ikääntyneiden toimintakyvyn tukemisesta, niin tässä on niin kuin 4. pykälä, joka käsittelee kunnan eri toimialojen yhteistyötä ja 25. pykälä, joka on tämä niin sanottu huoli-ilmoitus. Sosiaalihuoltolaissa 1. pykälä on tärkein, eli sosiaalihuoltolain tarkoituksena on parantaa yhteistyötä sosiaalihuollon ja kunnan eri toimialojen ja muiden toimijoiden välillä. Yes. Seuraava kiitos. Joo. Ikääntyneiden kaltoinkohtelun tutkimus. Se on erittäin vähäistä ollut täällä maassamme ja sanotaanko, että sitä kehitetäänkin aika vähän. Ja se on erittäin hajanaista. Se on viime vuosina ollut pääsääntöisesti erilaisten yhdistysten armoilla tämä tutkimus. Tähän ei ole resursoitu valtionhallinnosta muuta kuin näin ehkä rahoituksen toimesta. Sitä ei ole tutkittu systemaattisesti eikä sitä ole selvitetty kummemmin maassamme. Poikkeuksia on, eli tutkimus on hajanaista. Suomessa ei myöskään ole käytännön tasolla selkeää mallia ikääntyneiden kaltoinkohtelun puuttumiseen tai puheeksi ottamiseen. Seuraava. Yes, ja nyt aineistot, mistä mä olen tätä tutkimusta pyöritellyt viime kuukausien aikana. Eli nämä koronatilannekuvan raportit, ja ne on kerätty tänne THL:n aluehallintovirastoilta, jotka on puolestaan kerännyt ne kunnilta ja kuntayhtymiltä ja viime kevään aikana. Sitten on vanhuspalvelujen tilaseurannan kuntakysely, jossa vastaajia oli 165. Ja vastaajina oli kuntien, kuntayhtymien ja yhteistoiminta-alueiden vanhuspalveluista vastaavat johtajat. Sitten on tämä toimintayksikkökysely, jossa oli vastaajia 2936. Ja tässä oli vastaajina ympärivuorokautisen hoidon ja kotihoidon toimintayksiköiden esimiehet. Seuraava. Ja nyt päästään itse tuloksiin. Eli tässä koronatilannekuvaseurannassa, joka aluehallintovirastoista on tullut, niin palvelutarve on viime keväänä kasvanut erityisesti kotihoidossa ja kotipalveluissa, tukipalveluissa ja omaishoidon palveluissa. Sitten tuossa keskellä on ihan kaltoinkohtelu tuli aineistossa esille, sen epäily, päihdepalveluiden kysyntä on kasvanut, intervallipaikkojen kysyntä on kasvanut, ja asumispalveluiden kysyntä on kasvanut. Ja aineistossa myös tuli esille yksinäisyys ja mielenterveyspalvelut. Seuraava kiitos. Ja nyt päästään tähän muutoksiin palvelutarpeessa.
Koronatilannekuva seurannan mukaan eniten muutoksia oli yksinäisyyteen liittyvissä palveluissa. Ja siihen kuuluu tämä avuntarve myös kaltoinkohtelussa ja mielenterveyspalveluissa. Sitten muutosta on tapahtunut myös omaishoidon palveluissa, päihdepalveluissa, kotihoito, kotipalvelu ja tukipalveluissa. Mutta muutoksena on myös tullut esille tämä intervallipaikkojen supistuminen, joka siis tarkoittaa sitä, että koronatilanteen ollessa päällä, niin intervallipaikkoja niin sanotusti ajettiin alas, eli ei otettu enää omaishoidettavia sinne jaksolle, jotta omaishoitaja olisi saanut levätä. Ja tämä nimenomaan sitten korostuu, että tukipalveluita ja kotipalveluita ja asumispalveluita, mielenterveyspalveluita muun muassa on sitten kysytty enemmän. Se vaikuttaa siihen. Ja kahdeksantena on tämä, että suojavarusteista on ollut keväällä pula. Seuraava. Erityiset haasteet. Eli kun kysyttiin erityisiä haasteita sitten, mitä on ollut koronakeväänä nyt, niin ykkösnä oli henkilöstö. Se jakautuu henkilöstön riittävyyteen, henkilöstön kuormittumiseen ja jaksamiseen ja myös henkilöstön niin kuin tarvitsemien suojainten riittävyyteen ja käytettävyyteen. Käytettävyydellä tarkoitetaan nimenomaan sitä, että aineistossa tuli esille suojainten aiheuttamat allergiset reaktiot esimerkiksi, tai sitten, että niissä oli huonot saumat ja ne paukku. Toisena on jälleen yksinäisyys ja yksinäisyyteen liittyvä palvelun tarve. Sitten on omaishoidon palvelut ja siis väestön toimintakykyisyys on nelosena. Mitä väestön toimintakykyisyys tarkoittaa? On nimenomaan tuo Minna-Liisan viittaama, että kun ikääntyneet jäi sinne neljän seinän sisään, heiltä loppui kaikki fyysinen kontakti toisiin ihmisiin, uimahallit meni kiinni, he ei päässyt niinkö niihin yhdistysten toimintaan mukaan, eikä he niinkö päässyt niinkö esimerkiksi uimaan tai mihinkään muuhunkaan, jolloin se toimintakyky on laskenut, kun on erakoiduttu sinne neljän seinän sisään. Tähän sitten liittyy tämä mielenterveys- ja päihdeongelmat, ja se on haasteena. Sitten on kaltoinkohtelu, ja viimeisenä taas toi intervallipaikat, ja se tarkoittaa nimenomaan sitä, että niitä ei ollut saatavilla. Seuraava. No nyt päästään tähän, että miltä ne huoli-ilmoitukset sitten näytti. Elikkä vanhuspalvelujen tilaseurannan kuntakyselystä tuli ilmi, että huoli-ilmoituksen aiheet noudattelevat näitä yleisiä kaltoinkohtelun riskitekijöitä, joiden on tunnistettu liittyvään tähän kaltoinkohteluun. Ja yleisimmin tuo huoneilmoitus koski arjessa pärjäämistä ja itsestä huolehtimista. Sitten oli toimintakyky ja muistisairaudet. Kolmantena asumisolosuhteet. Eli nämä asumisolosuhteet voi olla juurikin tällaiset, että se iäkäs asuu yksin sen aikamies poikansa kanssa, tai sitten, että iäkäs asuu taajaman ulkopuolella talossa, missä on vain puulämmitys. Ja se on se asumisen se taso, niin se ei ole niin kuin semmoinen, että se iäkäs enää pärjäisi hyvin siellä kotonaan. Terveydentila on neljäntenä siksi tässä erilleen tuosta muistisairauksista, koska se koskee ihan tämmöistä fyysistä terveydentilaa. Ei esimerkiksi pääse liikkumaan tai jotain muuta. Sitten on päihteiden käyttö ikääntyneillä ja sen jälkeen yleinen palvelujen tarve, ja tällä yleisellä palvelujen tarpeella tarkoitetaan nimenomaan sitä koko ikääntyneen palvelujen palettia, mikä on parhaimmillaan, niin ei ole välttämättä niitä. Sitten on kaltoinkohtelu, ja kaltoinkohtelu on nimenomaan tuo Minna-Liisan kuvaama kirjo, ja tähänhän liittyy sitten noi taloudelliset ongelmat. Eli ikääntyneillä ei välttämättä riitä eläkkeestä rahaa elämiseen eikä niihin lääkkeisiin. Ja nämä surullisesti liittyy yhteensä. Ja vielä sitten on tuo yksinäisyys ja mielenterveyden ongelmat. Tämä ei kovin semmoista, tässä ei niinku tule mitään tällaisia
tällaisia uusia, nämä samat aiheet tässä pyörii. Seuraava, kiitos. Ja nyt on sitten tämä huoli-ilmoitus. Eli huoli-ilmoituksen voi tehdä ikääntyneestä, joka näyttää olevan kykenemätön huolehtimaan itsestään, omasta terveydestään tai turvallisuudestaan. Lakisääteinen velvollisuus huoli-ilmoituksen tekoon on esimerkiksi poliisilla sekä sosiaali- ja terveydenhuollon ammattihenkilöstöllä. Erittäin tärkeää tässä huoli-ilmoituksessa on se, että sen voi tehdä ihan kuka tahansa. Huoli-ilmoituksesta mä olen kuullut joskus käytettävän sanaa niin sanottu naapuri-ilmoitus, ja naapurit on siinä aika lailla avaintekijänä, jos he havaitsevat, että iäkkäällä palaa valo 24/7 tai iäkkästä ei ole viikkoon nähnyt. Eli kuka tahansa voi tehdä sen sosiaalihuollosta vastaavalla viranomaiselle kunnassa. Ja nyt on siis käsitelty tämä tutkimuksesta tiiviisti julkaisun tulokset näin ytimekkäästi. Seuraava, kiitoksia. No niin. Sitten nyt alan käsittelemään vanhuspalveluiden tila seuraavana kuntakyselyn tuloksia. Ja ikääntyneiden kaltoinkohtelun tunnistaminen viranomaisyhteistyössä ja palvelujärjestelmässä. Ja keskityn nimenomaan tuohon yhteistyöhön ja noin alueiden huoli-ilmoituksiin. Tässä käsitellään tänään julkaistun SlideShare-julkaisun tuloksia. Seuraava, kiitos. Kiitoksia. Eli nyt lähdetään katselemaan näitä taulukoita, miltä nämä näyttää. Vanhuspalveluiden tila seuraavana kuntakyselyssä, siis johon vastasi 165 ihmistä tai yksikköä, niin vastaajina oli kuntien, kuntayhtymien ja yhteistoiminta-alueiden vanhuspalveluista vastaavat johtajat. Mitä se myöntää? Ikäihmisten kaltoinkohtelu. Voisiko joku laittaa mikrofonin kiinni? Kiitoksia. Hyvä. No niin, eli eniten systemaattista yhteistyötä tehdään kunnan sosiaalityön, sosiaalipäivystyksen ja terveyskeskuksen kautta sairaalan päivystyksen kanssa. Ja muiden tahojen kanssa sitä tehdään enimmäkseen tarvittaessa. Seuraava, kiitos. Juurikin näin. Hyvä. Eli eniten systemaattista yhteistyötä terveyskeskuksen kautta sairaalan päivystyksen kanssa tehdään tuolla Itä-Suomessa ja vähiten sitten Pohjois-Suomen avin alueella. Ja tästäkin näken, että eniten sitä yhteistyötä on vain tarvittaessa. Ja Pohjois-Suomessa on toimijoita, jotka eivät tee lainkaan yhteistyötä terveyskeskuksen tai sairaalan päivystyksen kanssa kaltoin kohtelun tunnistamisessa. Seuraava, kiitos. Sitten tähän kunnan sosiaalityöhön päästään. Eli eniten tätä systemaattista yhteistyötä tehdään Itä-Suomen alueella ja vähiten Lounais-Suomen ja Sisä-Suomen ja Lapin aluehallintovirastojen alueella. Kuitenkin sitten kaikesta huolimatta löytyy myös toimijoita, ketkä eivät tee lainkaan kunnan sosiaalityön kanssa yhteistyötä kaltoinkohtelun tunnistamisessa. Voisi äkkinäisen ajatella, että se on melkein ensimmäinen, kenen kanssa tehdään yhteistyötä, mutta näin ei aina ole. Seuraava, kiitoksia. Ja nyt päästään sitten tähän sosiaalipäivystykseen. Eniten systemaattista yhteistyötä tehdään Itä-Suomen alueella ja vähiten tuolla Lapissa sekä Länsi- ja Sisä-Suomessa. Ja tässäkin se näkyy, että eniten sitä tehdään tarvittaessa. Mutta sekä Lounais-Suomessa että Lapissa on toimijoita, jotka eivät tee sosiaalipäivystyksen kanssa yhteistyötä. Seuraava, kiitoksia. Ja nyt päästään sitten näihin toimintatapoihin. Toimintayksikkökyselyssä
jossa oli siis vastaajia 2936, niin, ja siinä vastaajina oli nämä ympärivuorokautisen hoidon ja kotihoidon toimintayksiköiden esimiehet. Niin molempiin sekä viranomaisyhteistyöhön että kaltoinkohtelun kohtaamiseen on tehty kuitenkin näin paljon toimintatapoja. Vähemmän on tuollaisia, ketkä ei ole tehnyt. Että tämä oli sinänsä ihan erittäin hyvä tulos tässä tutkimuksessa, että on herätty, mutta sitten on myös, että ei ole tehty. Seuraava kiitos. Joo, ja nyt tämä tilastointi. Tästähän näkee, että tilastointi Itä-Suomen alueella tilastoidaan huoli-ilmoituksia lähes kaikkialla, ja vähiten niitä tilastoidaan Lounais-Suomessa. Seuraava kiitos. Kun äsken käsiteltiin vain pelkkiä huoli-ilmoituksia, niin nyt käsitellään tätä kaltoinkohtelua, että tilastoidaanko sitä kaltoinkohtelua huoli-ilmoituksen aiheena. Tämä kertoo, että ei. Koko maassa vain 39% alueista tilastoi ne kaltoinkohtelusta tulleet huoli-ilmoitukset. Parhaiten sitä tilastoidaan Lapin ja Pohjois-Suomen aluehallintoviraston alueilla. Ja huonoin tilanne on Etelä-Suomen aluehallintoviraston alueella. Seuraava kiitoksia. No kuinka paljon sitten näitä huoli-ilmoituksia tulee alueille? Niin, eniten on niitä alueita, jotka ovat saaneet huoli-ilmoituksia alle 10 tai enintään 20. Toisaalta on alueita, joissa huoli-ilmoituksia tulee yli 50 kappaletta siis vuodessa, mutta on myös alueita, joille tulee huoli-ilmoituksia yli 1000 kappaletta vuodessa. Se on merkittävä määrä. Suuria huoli-ilmoitusmääriä saavia alueita on Etelä-Suomen aluehallintoviraston lisäksi Itä-Suomessa sekä Länsi- ja Sisä-Suomessa. Seuraava kiitos. Sitten, miten niitä on tullut, niin tässä niin kuin näkee nämä määrät, että niitä on tullut niin kuin suhteellisesti eniten tuonne Pohjois-Suomeen, kun ajatellaan, että väestöä on se 200 000 noin vähemmän mitä Lounais-Suomessa ja kuitenkin on niin kuin, nuorempaa. Seuraava kiitos. Kaltoinkohtelun havaintoja on eniten siis kotihoidossa. Ja sitten on aika lailla tasoissa tuo ympärivuorokautinen ja välimuotoinen. Et niitä kuitenkin kaltoinkohtelun havaintoja löytyy. Seuraava kiitos. Ympärivuorokautisessa hoidossa kaltoinkohtelun tekijöiden kirjo on omaisista ja asiakkaisiin ja henkilöstöön. Eikä nämä kaikki ryhmät on niin kuin osallisina tässä. Et se näkyy, että tässä niin kuin, tämmöisessä laitosmaisessa asumisessa tai välimuotoisessa niin on niin kuin noi asiakkaat suurin ryhmä, kun taas sitten kotihoidossa on tuo omainen tai läheinen. Seuraava kiitos. Noin, ja nyt päästään sitten tähän jonkun tämmöisen niin kuin synteesiin, joka jo, mä oon kuvannut tätä niin kuin tämmöisellä SWOT-nelikenttäanalyysillä, jolla kuvataan ja kartoitetaan ikääntyneiden kaltoinkohtelun tunnistamisen vahvuuksia, heikkouksia, mahdollisuuksia ja uhkia palvelujärjestelmällä ja viranomaistyössä. Ja niitä on hyvin paljon. Mä nostan nyt aika rientää, niin mä nostan vahvuuksiksi, niin se on erityisesti tuo systemaattinen ja tarvittaessa tapahtuva, se on niin kuin ykkösenä ja noin yhteistyöverkostot. Heikkouksina on taas suurimpana, niin kuin, mitä mä näen, niin onko tuo hajanainen ja sitten sitä yhteistä linjaa ei ole. Mutta mahdollisuuksia kuitenkin on, eli se on, siis tämä voi parantaa tätä yhteistyötä ja yhteistyöverkostoja voi tiivistää. Ja uhkina on erityisesti tuo,
että se yhteistyömäärä vähenee ja yhteistyöverkostot huononee ja sitä yhteistä linjaa ei tule tähän viranomaistyön tapoihin eikä huoli-ilmoituksen tilastointiin. Seuraava kiitos. Mitä johtopäätöksiä Terveyden ja hyvinvoinnin laitos nyt esittää toimenpideehdotuksena? Eli palvelujärjestelmässä viranomaisyhteistyötä ja yhteistyöverkostoja tulisi ehdottomasti tiivistää. Huoli-ilmoitukset tulisi käsitellä ja tilastoida yhdenmukaisesti. Ja tietoa ikääntyneiden kaltoinkohtelusta ja siihen puuttumisen keinoista tulisi lisätä ja levittää ja se tuoda freimille, että tätä tapahtuu ja tätä on olemassa. Ja seuraava. Kiitoksia. Kiitoksia, kiitoksia. Se on tässä. Kiitos Maria. Kiitos tästä tosi selkeästä esittelystä näistä meidän tuloksistamme. Ja haluaisin pyytää kommenttipuheenvuoron Itä-Suomen aluehallintovirastolta ylitarkastaja Kirsi Laitiselta. Ensimmäisessä niin kuin huomasitte, että Itä-Suomi oli pärjäsi tässä aika hyvin, eli he ovat eniten näistä aluehallinnon alueista tehneet tämmöistä systemaattista yhteistyötä, ja siitä haluttaisikin kuulla varmasti enemmän, että miten te olette sen tehneet ja miksi, niin kuin tavallaan, mikä on saanut teidät tätä tekemään. Ole hyvä, Kirsi. Kiitoksia ja hyvää päivää teille kaikille täältä Itä-Suomesta. Joo, tässä on teille esittelynä kartta, mitä Itä-Suomen aluehallintovirasto on meidän alue. Eli Itä-Suomen aluehallintovirastoon kuuluu Pohjois-Savon alue, Pohjois-Karjalan alue ja sitten Essoten alue, Mikkelin lääni ja sitten myöskin Sosterin alueelta Savonlinna, Rantasalmi, Enonkoski näin. Ja jos mennään tuolta Pohjois-Savon alueelta, niin siellähän on Ylä-Savon sote, joka tekee hyvin tiivistä yhteistyötä keskenään. Sitten on tuolla vasemmalla ylhäällä Nilakan kunnat, jossa on monia pieniä kuntia, jotka tekevät myöskin systemaattista yhteistyötä keskenään. Ja jos mennään sitten vähän alemmat täällä, niin on tämä Varkaus-Joronin yhteistoiminta-alue. Ja siellä tehdään kanssa on sote-yhteistyötä hyvinkin paljon. Samoin Essoten alueella ja Sosterin alueella ja sitten on myös Siun sote. Kiitos. Seuraava. Vuoden 2018 alusta alkaen on sosiaalipäivystyksiä ja terveydenhuollon ympärivuorokautisen päivystysyksikön yhteispäivystystä pitänyt järjestää sitten samoissa tiloissa vähintään virka-aikana. Ja tämä on osaltaan sitten edesauttanut sitä, että välttämättömiä ja kiireellisten sosiaalipalvelujen ja muiden tukitoimien järjestäminen niin henkilön tarvitseman turva ja huolenpito voidaan aina antaa sitten erillisissä sosiaalisissa hätä- ja kriisitilanteissa vuorokauden ajasta riippumatta. Ja myöskin se mahdollistaa tämän kiireellisen palvelutarpeen arvioimisen ja neuvonnan sekä tilanteessa välttämättömien sosiaalipalvelujen toimeenpanon. Ja myöskin tämän sosiaalipäivystyksen ja terveydenhuollon yhteistyö on tältä osin vahvistettu ja sosiaalipäivystystä on järjestettävä sekä laajan päivystyksen yksiköissä että keskussairaaloiden yhteydessä. Ja keskussairaaloiden yhteydessä on Kuopio, Joensuu ja Mikkeli olleet sitten näitä isoja alueita, missä on tätä laaja-alaista yhteistoimintaa järjestetty. Saanko seuraava? No tuossa aikaisemmassa esityksessä tulikin jo esille tätä huoli-ilmoitusta ja myöskin kaltoinkohteluun liittyviä asioita. Sen tarkemmin en käynyt tätä tässä omassa laidissani läpi, mutta sen haluan tuoda esille, että esimerkiksi Essoten alueella on tämmöinen suomi.fi-sivuilla, jossa voi tehdä huoli-ilmoituksen vanhuksesta sitten 24/7 ja myöskin se huomioida, että on oikeus tehdä se huoli-ilmoitus, mutta myös velvoite tehdä se
kun näkee, että tota, sellaiseen on tosiasiallinen syy. Saanko seuraavan? Ja tosiaan, niin kuin äsken tuossa tulikin esille, niin tuota Itä-Suomen alueella on sitten tämän kyselyn tutkimustulosten mukaan niin systemaattista yhteistyötä tehdään sekä kunnan sosiaalityön, sosiaalipäivystyksen ja TK-sairaalan päivystyksen ja kanssa. Ja tätä kun pohdimme täällä meidän Itä-Suomen aluehallintovirastossa, niin tuli vähän niin kuin semmoinen, että onko mahdollisesti vastattu, että mitä pitäisi tehdä vai mitä mahdollisesti tehdään, mutta kun kävimme sitä läpi sitten, niin tota, myöskin se, että tämän sote-uudistusten eri vuosien aikana on hyvin paljon tehty sitä yhteistyötä alueella, ja myöskin se, että tämä palvelurakennemuutos on hyvin voimakasta ollut täällä Itä-Suomen alueella, eli hyvin monet on purettu pitkäaikaista laitoshoitoa ja kehitetty palveluasumisen eri muotoja ja myöskin kotihoitoa. Ja osaltaan myöskin tämä on auttanut siihen, että on sitä yhteistyötä tehty ja mietitty näiden ikäihmisten näkökulmasta asioita. Se, mikä meillä on puute Itä-Suomessa tai oikeastaan kehittämisen alue, niin on, että meillä on vähän vanhuspalveluissa sosiaalityötä. Ja myöskin se, mikä on tuolta kentältä tullut ja mikä aluehallintoviraston näkökulma on tuonut esille, niin on tämä puheeksi ottamisessa on haasteita. Eli ei aina välttämättä niin kuin syystä tai toisesta pystytä niitä asioita niin hyvin ottamaan puheeksi, kun ehkä olisi mahdollisesti tarvetta. Ja myöskin joissakin sosiaaliasiamiesten raporteissa on ollut sitten kriittisiä arviointia, että miten tämä vanhuspalvelun 25 pykälän ja sosiaalihuoltolain 4 pykälän soveltaminen toimintamallit sitten todellisuudessa toteutuu. Saanko seuraava? Kiitos. No noista huoli-ilmoituksista, kuten äsken tulikin, niin enitenhän niitä tulee siinä arjessa pärjäämiseen ja itsestä huolehtimiseen ja toimintakykyyn ja sit asumisolosuhteisiin ja muistisairauteen ja vähiten kuitenkin näihin kaltoinkohteluun ja taloudellisiin ongelmiin ja yksinäisyyteen ja mielenterveyteen. Saanko seuraavan? Ja mikä on niin kuin se, että eniten kaltoinkohtelua olisi kotihoidossa ja vähiten ympärivuorokautisessa välimuotoisessa palveluasumisessa. Ja mitä myöskin näet, että ympärivuorokautisessa asumisessa niin tekijöinä voivat olla toiset asiakkaat ja myöskin täällä kotihoidossa omaiset ja läheiset. Ja nimenomaan se, että kun täällä kotihoidossakin yhä vaikeammin sairaita ja monisairaita ja yhä pidempään ihmisiä hoidetaan, niin myöskin tämä saattaa sitten osalta olla vaikuttavassa siihen. Ja myös se, että joissain tapauksissa myös henkilöstön osalta sitä kaltoinkohtelua saattaa ilmetä tai on ilmennyt. Seuraava, kiitos. No mikä olisi sitten tärkeä ja mihinkä toimenpiteisiin tulisi tuottaa, niin on nimenomaan oman, kun keskusteltiin täällä meillä, niin olisi tämä, että koulutettaisiin henkilöstöä ja esimiehiä niin kuin havaitsemaan asioita ja tekemään sitä yhteistyötä ja myöskin näihin päihdeasioihin ynnä muihin. Ja myöskin tässä meidän, mikä on aluehallintoviraston yhtenä tärkeänä tekemä, on tämä ohjaus- ja valvontatehtävänä, niin myös ohjata näitä palvelun tuottajia niin ja palvelun järjestäjiä, niin kuntia kuin yksityisiä, että miten tämä on niin kuin osana omaa valvontaa sekä kuntien että yksityisten yksiköiden osalta. Ja myöskin sitten nämä, kun tehdään sitä valvontatarkastustyötä, niin tuodaan niissä esille. Ja tosiaan Itä-Suomen aluehallintovirastolla on keskustelun pohjalta pitkät perinteet siihen, että on tuotu esille näissä valvontakäynneilläkin tämä
kaltoinkohtelun ja tämmöisen ihmisten kohtelun niin kuin huomioiminen ja myöskin niihin huomion kiinnittäminen. Se, mitä myös Itä-Suomen alueella on tehty, niin on kunnat hyvin aktiivisena ollut, on kiinnitty hyvinvointikertomuksiin, on siellä ikääntyneiden turvallisuus huomioitu ja myöskin tämmöisiä erillisiä kyläturvallisuushankkeita on ollut. Joo, saako vielä seuraava? Ja mitä tulisi tehdä, niin nimenomaan mitä tuossa jo aikaisemminkin tuli, että tämä viranomaisyhteistyö on hyvin tärkeä ja myöskin tämä systemaattinen yhteistyö ja sen yhteistyön kehittäminen ja näiden yhteistyöverkostojen luominen ja vahvistaminen ja myöskin sitten eri toimijoiden koulutuksen lisääminen ja myöskin sitten, että tämä huoli-ilmoitukset olisi sitten niiden yhdenmukainen käsittely ja tilastointi, että siinä voi olla hyvinkin erilaista variaatiota tällä hetkellä. Ja myöskin tämä tiedon lisääminen ja jakaminen iäkkäiden kaltoinkohtelusta ja siihen puuttumisen keinoista. Ja nimenomaan tämä yhteisvastuullisuuden ja asiakaslähtöisyyden korostaminen. Ja sitten, että kehitettäisiin näitä eri toimintamalleja vanhusten kaltoinkohtelun ja erilaisen hyväksikäytön torjumiseksi. Ja myös se, että tavallaan niin kuin henkilökunnallekin toisi yksiköissä ja muuta, että mitä se kaltoinkohtelu oikeasti on, että tavallaan niin kuin määriteltä sitä tarkemmin vielä ja käytä sitä keskustelua ja myöskin se, että nimenomaan tähän koulutuksen lisäämiseen ja sen asian tiedostamiseen olisi hyvin tärkeää. Ja nyt tämä taisi, vieläkö oli siellä vielä? Joo. Kiitoksia kaikille mielenkiinnosta. Kiitoksia Kirsi. Minusta tuntuu, että tuo viimeinen slaidi oli oikeastaan aika tyhjentävä tästä, että mitä pitäisi tehdä. Vaikka te olette tosi hienosti siellä niin kuin omalla tavallaan edelläkävijöitä ja siihen on monenlaisia hyviä syitä, että siitä niin kuin iso peukku sinne, mutta tietysti työhän ei ole koskaan tässä kesken ja ihmiset vaihtuu ja uusia tulee aina kentälle, että sillä lailla, että tämä tiedon jakaminen ja ylläpitäminen ja koulutus ja yhteistyö on niin kuin tärkeää. Tuo oli todella hyvä tuo viimeinen, sen varmaan voisi jokainen kopioida sinne alueelle huonetauluksi suorastaan. Mutta pidemmättä puheita, mä pyytäisin kommenttipuheenvuoron nyt seuraavaksi poliisitarkastaja Tuomas Pöyhöseltä, sillä poliisihan on varmasti ensimmäisiä ihmisiä, jotka sitten monesti menee tämmöisiin ainakin vaikeimpiin kaltoinkohteluun tai pahoinpitely- ja rikolliseen toimintaan. Eli ole hyvä, Tuomas. Hyvä, kiitoksia ja hyvää iltapäivää minunkin puolestani. Tuossa on totta toki se, mitä Minna-Liisa sanoi, että poliisi sitten tulee paikalle, kun se ikävä tapahtuma yleensä on jo tapahtunut ja sitä sitten aletaan selvittämään, että sitä rikosta. Mutta myös niitä hetkiä, jolloin poliisi voi olla siinä ennaltaestävässä työssä ja asiassa mukana ja tuomassa tätä osallistumassa keskusteluun ja tunnistamassa niitä tilanteita, jolloin se mahdollinen kaltoinkohtelu tai tämä jopa rikos saataisiin ennalta estettyä yhdessä, että ne ikäihmiset eivät joutuisi näiden ikävien tekojen uhreiksi. Ja niin kuin tuosta alusta näette, niin reilu 20 000 niin joka vuosi joutuu rikoksen uhriksi. Eli pidetään huolta heistä eikä jätetä yksin. Kiitos. Eli missä sitten ikäihminen mahdollisesti uhriutuu tai vastaavia, että missä poliisi heidät tapaa tai missä joutuu poliisin toimenpiteen kohteeksi. Ja sehän on niin kuin niissä samoissa paikoissa, missä muutkin ihmiset, eli ikäihmiset, niin verkossa, jossa siellä asioivat päivittäistoimintaansa liittyen, tai sitten kotiovilla, kun sinne ulkopuoliset tulevat kolkuttelemaan koronatarkastajina tai valepoliisina tai miten esiintyvätkään, tai sitten kotona, niin kuin tuossa kuultiin sen lähipiirin toimesta,
tai sitten kaupoissa on ne taskuvarkaat tai jotkut pankkiautomaatilla ne huijarit, jotka vie sen pankkikortin, kattelee tunnusluvut. Ja sitten unohtamatta niitä palvelutaloja, joista nyt tänäänkin on jo puhuttu. Siellä ne asiakkaat ja mahdollisesti jopa ikävästi joskus jopa henkilökunta tai vierailijat. Eli paikkoja on monta. Ja ihan yhtä monta on sitten niitä äsken mainittuja, missä joutuu poliisin toimenpiteen kohteeksi tai kohtaan. Liikenteessä monta erilaista sattumaa on ne sitten ajoneuvoilla tai ikäihminen liikenteessä aiheuttaa kolaria tai jotain muuta tai ajaa kaistaa väärään suuntaan. On rollaattorilla kaatuu tai liukastuu tai jotain muuta. Et vastaavasti erilaiset katoamistapauksessa vanhus on itsestään kadonnut, eksynyt johonkin, ei tiedä missä on muistisairauteen liittyvät. Tai sitten että se klassinen, että se ei muista mihin sen auton parkkeerasi ja sitten sitä etsitään. Tai lukuisat muut erilaiset sattumukset, mitä voi unohtaa. Mutta sitten toisaalta myös sitten yhtenä puolena on lupapalvelut. Eli siellä kun poliisi myöntää lupia, niin niiden yhteydessä on sitten ampuma-aseisiin liittyviä esimerkiksi. Niin siinä kohdataan ikäihmisiä ja heidän kanssaan ollaan tekemisissä ja voi tulla tämä niin sanottu huoli. Eli niin kuin totesin, niin paras keino välttyä näiltä vahingoilta on pyrkiä estämään ne ennalta, ne rikokset yhtä lailla kuin sitten nämä tapahtumat. Suojaudutaan, varaudutaan ja tunnistetaan niitä tilanteita ja sitten tehdään se huoli-ilmoitus, jotta se viranomaiskoneisto, yhteistyökoneisto pääsee käyntiin. Ja yhtä lailla ne ikäihmiset itse, että heitä pitää kouluttaa ja heille pitää kertoa, että heitä ei saa unohtaa ja yhtä lailla heidän kanssaan tekemisiä ihmisiä, toimijoita pitää kouluttaa ja he tiedostavat ne turvallisuuteen liittyvät riskit, vahingon paikat, osaavat toimia oikein niissä ja niin, että ne eivät joutu sitten joko huijauksen tai jonkun muun vastaavan rikoksen kohteeksi. Mennään se eteenpäin. Ja tuolla alussa saadaan noin 20 000 ihmistä. Tuossa on nyt poliisille ilmoitettujen rikosten ajanomistajien ikäjakauma. Eli näette vähän sitä ikäjakaumaa, että tuosta on liikennerikokset pois. Eli miten nämä ikäihmiset tähän sijoittuu. Ja oikeassa reunassa on tämä yli 65-vuotiaat asianomistajat ja sitten seuraava on yli 61-vuotiaat, eli siinä on mukana nämä 65-vuotiaat. Et näette, että siihenkin väliin jo siihen 4 vuoden ikävälin siihen mahtuu yli 10 000 uhria. Ja sitten jos taas pelaatte sinne niin kuin elämän alkutaipaleelle, niin tuolta alle 15-vuotiaita ja alle 18-vuotiaita, kun ne vasemman reunan 2 palkkia laitetaan yhteen, niin sitten alkaa löytyä saman verran asianomistajia kuin näistä yli 65-vuotiaista. Eli siihen mainittuun 1,2 miljoonaan yli 65-vuotiaaseen, kun näitä lasketaan, niin niistä noin 1,6% joutuu sen rikoksen uhriksi. Ja se on se noin 20 000 ja jokainen niistä on liikaa. Jos me pystytään tuota lukua vähentämään, missä vuonna 2020 ei onnistuttu, vaan näitä uhreja tuli 3713 lisää, eli vuonna 2020 niin 23 713 rikoksen uhriksi joutunutta yli 65-vuotiaista asianomistajaa meillä oli. Ja sitten kun minkä rikoksen uhriksi ne sitten joutuu, niin tuossa on ne keskeiset rikosnimikkeet löytyvät. Eli valtaosa tulee tuohon omaisuusrikosten, törkeiden varkauden ja näpistyksen uhreiksi, eli noin 9000 kappaletta. Ja petosrikoksien kohteeksi, kotiovella tai verkossa tai muutoin, niin siinä on noin 4500 ja valtaosa tästä viime vuoden kasvusta niin selittyy tuolla, eli siinä on se 1300 kasvu tuossa petosrikollisuudessa ikäihmisten osalta. Ja kavallukset, niin noin 4500 on vähän marginaalisempi, mutta nostin sen tuossa, kun puhuttiin siitä kotona ja näistä omaisuuteen liittyvistä asioista. Ja sitten se väkivallan uhri, niin aika pieni osuus kuitenkin, sitten 1100, tietysti jokainen liikaa, mutta olisi voinut kuvitella, että tuo luku olisi voinut olla jopa isompi. Mutta ehkä tässä on juuri se ongelma, mistä Minna-Liisa alussa puhui, se piilorikollisuus. Että niistä ei kerrota ilmoittaa, kerrota tehdä niitä rikosilmoituksia.
Mutta tässä nyt katsaus siihen jo, että missä, mitä tapahtuu ja miten tapahtuu ja minkälaiseen ikämassaan ne kohdistuu. Otetaan seuraava. Ja toistan tässä vähän aikaisempia esitelmiä, mutta toi tutkimuksen tiivistelmä, se yhteenveto, niin se onnistuu kyllä siitä tunnistamaan sen nämä kohdat ja et mitkä ne ikään kuin tärkeimmät asiat ja nostot siellä on. Eli se kouluttaminen, yhteistyön lisääminen ja osaksi viranomaisten perustoimintaa, tämä huoli-ilmoitus ja sen tunnistaminen, mitä nyt on puhuttu. Ja sitten tärkeä asia, että käsitellään ja tilastoidaan yhdenmukaisesti. Ja tässä on varmasti poliisilta löydettävä se kaksi ensimmäistä pallukkaa molemmat, että osaksi perustoimintaa se ja ilmoitusten tekeminen ja sitten tämä, että tilastoidaan ihan yhtä lailla kuin meillä tilastoidaan noin lastensuojeluilmoitukset. Se, mitä siellä jo puhuttiin, ne alle 18-vuotiaat. Ja sitten tämä tietoisuuden lisääminen ja tiedon jakaminen ja kouluttaminen, unohtamatta näitä ikäihmisiä itseään. Siinä on jo järjestö tekee hyvää työtä, muun muassa mummonmarkan vartijat ja yhtä lailla sitten nämä viranomaiset, heidän kouluttaminen. Eli miten tunnistetaan, missä tapahtuu ja se ennaltaestäminen ja varhainen puuttuminen. Ja itse näen siinä ja koen jopa sitä epäonnistumista, että jos niitä rikoksia pääsee tapahtumaan ja näissä kun me tiedetään, missä ne tapahtuu, niin satsataan voimavaroja sinne, että sitä ikävää tapahtumaa ei tapahtuisi. Seuraava dia, kiitos. Ja osaltani kiitos ja turvallista kevättä teille kaikille. Ja niin kuin näette, niin poliisillakin ennaltaestävää materiaalia on ja löytyy monesta eri tuutista ja kanavasta niin sanotusti. Ei muuta, kiitoksia tässä vaiheessa. Oikein paljon kiitos poliisitarkastaja Tuomakselle. Tämä on oikein hyvä katsaus siihen, että miltä se poliisin silmin tämä näyttää, tai tilastojen valossa ainakin poliisin silmin. No sitten meillä olisi viimeisenä kommenttipuheenvuorona pelastusylitarkastaja Jari Lepistö sisäministeriöstä. Hän kertoo sitten tämän pelastustoimen, joka on yksi myöskin semmoinen tärkeä linkki tässä viranomaisyhteistyössä ja joutuu kohtaamaan näitä ikäviä tapauksia. Olepa hyvä, Jari. Kiitoksia. Toivottavasti minun ääneni kuuluu näistä teknisistä vastoinkäymisistä huolimatta. Kuuluu. Hienoa, kiitos. Mulla meni suurin osa näistä esityksistä ohi suu sen takia, kun mä taistelin tällä tekniikan kanssa, että Teams jostain syystä ei suostunut toimimaan. No, mutta nyt ääni kuuluu ja se on pääasia. Kamera en uskalla käynnistää, se voi sillä tiltata. Jos lähdetään liikkeelle ihan siitä, mitä pelastustoimi on tänä päivänä. Se on varsin usein unohdettu toimija turvallisuuden sektorilla. Siinä laajuudessa, missä ne palvelua tuottavatkin. Ja varsin, jos katsotaan pelastustoimen tekijöiden niin kuin roolia, niin me kuitenkin vaikutetaan aika laajasti eri niin kuin turvallisuuden sektoreilla. Meillä on 22 pelastuslaitosta, jotka tuottavat yli 800 paloaseman verkostolla pelastustoimen palveluita. Ja näitä pelastustoimen palveluita meillä on se perinteinen pelastustoiminta, se näkyvin osa sinivilkkuista toimintaa. Meillä on onnettomuuksien ehkäisy, jossa me tehdään noihin pelastustoiminnan tehtäviin nähden tuplasti enemmän suoritteita. Ja meillä on varautumista, meillä on asiantuntijapalveluita ja ensihoito, joka ainakin tässä muutama vuosi takaperin vielä saavutti 75% suomalaisista nimenomaan pelastuslaitosten suorittamien ensihoitopalveluiden kautta. Tai olivat sen ensihoitopalvelujen piirissä. Onnettomuuksien ehkäisyssä meillä on valvontatoimintaa, meillä on turvallisuuskoulutusta. Meidän turvallisuuskoulutusten kautta saavutetaan noin 900 000 ihmistä vuosittain. Eli me saavutetaan niissä turvallisuuteen liittyvissä asioissa, jotka ovat relevantteja tänä päivänä, jokapäiväisessä elämässä, kaikissa olosuhteissa, kaikkina päivinä.
ja olen sen puolesta niin kuin hyvin, hyvin laaja toimija. Ilmoituskäytännöt on sellainen osa-alue, jossa me kompastellaan. Meillä on kyllä pelastuslaissa säädetty ilmoitusvelvollisuus muille viranomaisille ja tahoille liittyen onnettomuusriskeihin, jotka uhkaavat henkeä. Kuinka esimerkiksi sosiaalitoimi, terveystoimin tai poliisin niin edelleen täytyy tehdä pelastusviranomaiselle ilmoituksia tällaisista havainnoista, joilla on selkeä onnettomuusriski ja joka voi uhata ihmisen henkeä tai terveyttä. Ja pelastuslaki samalla myös velvoittaa tekemään hyvin laajasti yhteistyötä eri viranomaisten, yhteisöjen ja asukkaiden kanssa onnettomuuksien ehkäisemiseksi ja turvallisuuden ylläpitämiseksi. Ja tämä on aika vahva velvoite. Ja ihan tähänkin perustuen niin toivoisin, että pelastustoimi kutsuttaisiin niin kuin rohkeammin mukaan eri tämmöisiin tavallaan niin kuin turvallisuutta kehittäviin foorumeihin ja saataisiin näkökulmia laajennettua huomattavasti eteenpäin. Jos katsotaan tämän päivän niin kuin rauhanajan viranomaisten toimintaa, niin pelastusviranomainen omaisella on aika huomattavat valtuudet. Me tehdään valvontatoimintaa koteihin, kouluihin, työpaikkoihin, niin edelleen. Se on meidän niin kuin, meille suotu mandaatti. Ja sen puolesta meillä on hyvin vahva näkemys siitä, että mikä siellä kotien turvallisuudessa tänä päivänä on niin kuin selkeästi iine. Ne ovat myös niitä reseptoreita miettien tämän päivän aihetta, josta voi saada sitä informaatiota, että minkä verran tämmöisiä niin kuin tapauksia kenties on niin kuin tunnistettavissa. Ensihoitopalvelut luonnollisesti, kun tuossa poliisi äsken viittasi siihen, että ovat nyt ensimmäisten joukossa, kun väkivalta on tapahtunut, ensihoitajat siellä on yleensä hoitamassa näitä ruhjeita. Jos katsotaan näitä ilmoituskäytäntöjä, niin lastensuojeluilmoitus on selkeästi semmoinen niin kuin pakottava niin kuin ilmoituslaji, kun me katsotaan pelastusviranomaisia ja ensihoitajia. Mutta huoli-ilmoitus koskee lähinnä ensihoitoa. Niinkään se meidän viranomaispuoli, pelastusviranomaispuoli, sitähän ei ole velvoitettu lainsäädännössä. Mutta toki siihen on ihan yhtä lailla, jos tämmöisiä havaitaan, niin viranomaisen puolesta myös niin kuin velvollisuus toimia ja antaa sitä ilmoitus sitten tällaista poikkeustilanteesta tai havaitusta poikkeamasta niin eteenpäin. Mä tein kyselykierroksen meidän pelastuslaitosten riskienhallintapäälliköille valmistautuessani tähän. Meillä on mahtavaa tämmöinen foorumi kuin pelastuslaitosten kumppanuusverkosto, jonka kautta mä pystyn kartoittamaan hyvin nopeastikin tilannekuvan siitä, että miten meillä valtakunnassa asia lepää. Ja tämän asian osalta, miten huoli-ilmoituksia tehdään, minkälaiset niin kuin ilmoituskäytännöt siellä on, niin oli havaittavissa se, että käytännöt vaihtelee hyvin paljon. On ihan sitä nollatason toiminnasta hyvinkin aktiivisiin toimijoihin. Eli nollatason toiminnassa tarkoitan sitä, että siellä ei ole niin kuin, ei minkäänlaisia, niin kuin, minkäänlaisia ilmoituksia tehdä. Lastensuojeluilmoitukset on kenties niitä, joita menee, mutta mitään muuta ei tehdä. Taas sitten aktiivisimmassa päässä on sitä, että on systemaattisesti koulutettu valvontatyötä tekeviä ensihoitajia, palomiehiä siihen, että havaitessaan tällaisia huoli-ilmoituksen aiheita, niin tekevät niistä myös ilmoituksia. Ja meillä on selkeä osaamisvaje ilmoitusten tekemisessä ja me tarvitaan meidän toimialalla koulutusta ilmoituskynnysten ylittävissä tapauksista muun toiminnan ohessa. Ja tässä me tarvitaan nimenomaan toimialan ulkopuolista apua. Meitä ei löydy toimialan sisältä osaamista esimerkiksi huoli-ilmoitusten taustatekijöihin, huolta aiheuttavien tilanteiden niin kuin systemaattisen tunnistamisen esimerkiksi ikäihmisten kaltoinkohtelujen osalta. Mitä jatkossa huomioittava? Mä nyt toistan vähän samaa, mitä tässä on tullut aikaisemmissa kommenttipuheenvuorossa esille, että viranomaisyhteistyötä on lisättävä. Meillä on erinomaisia esimerkkejä. Etelä-Karjalan pelastuslaitos on muun muassa kehittänyt soten kanssa niin tämmöistä CAT-toimintamallia, missä kodinhoitajat toimivat tietynlaisen niin kuin turvallisuuden edistäjänä ja reseptoreina. Toisaalta he ovat myöskin linkki sitten niin kuin pelastusviranomaisten suuntaan havaitsemistaan niin kuin turvallisuuteen ja onnettomuusriskeihin liittyvistä ilmiöistä. Sitten taannoin
aikaisemmassa työurassa, niin oli muun muassa Kalajoen kaupungilla oli sellainen moniviranomaisyhteistyöryhmä, mikä jäänyt mulle elävästi mieleen. Siellä oli sosiaali- ja terveystoimen viranomaiset, pelastusviranomainen, teknisen puolen viranomainen ja pelastusviranomainen saman pöydän ääressä keskustelemassa kaupungin alueella olevista erilaisista ilmiöistä, jotka liittyy niitä ihmisten turvallisuuteen ja hyvinvointiin. Minun mielestä tällainen tavallaan niin kuin kuntatason toimintamalli olisi hyvä nähdä niin kuin muuallakin. Se oli erittäin, erittäin tehokas toimintamalli. Se pystyttiin niin kuin luottamuksella viranomaisille jakamaan tietoa siitä, että mitälaisia ilmiöitä ovat havainneet ja mitkä ovat niitä yhteisiä toimintamalleja, joilla näihin voidaan niin kuin tarttua. Se ei jää siihen ilmoitustasolle, vaan yhdessä ollaan ratkaisemassa niitä asioita ja viemässä niitä eteenpäin. Tämmöistä niin kuin, tavallaan paikallista aktiivisuutta tarvitaan. Yksi hyvä toimintamalli on sit tavallaan tämmöistä yhteisöllistä turvallisuuden luomista, mikä tuli tuossa Avin puheenvuorossa esille, kyläturvallisuustoiminta ja malli Pohjois-Karjala. Siellä on systemaattisesti koulutettu kylien ihmisiä tämmöiseen tavallaan yhteisölliseen turvallisuuden kehittämiseen, niin sanotun naapuriavun ja niin edelleen tarjoamiseen. Muun muassa kun tämä pandemia käynnistyi, niin uutisissa oli näistä niin kuin erinomaisia niin kuin pätkiä, kuinka tämä malli toimii, kuinka autetaan esimerkiksi ihan juoksevien asioiden hoitamisessa. Mutta parhaimmillaan se on sit sitä, että kun oikein iso kriisi iskee, niin läheltä löytyy apua. Alueellisten toimijoiden näkökulmasta erilaiset ilmoituskäytännöt vaikeuttavat systemaattisten ilmoitusten tekemistä. Tämä oli yksi palaute, mikä tuli pelastuslaitokselta. Eli tarvitaan yhdenmukaiset toimintamallit. Ja nyt otan tässä esimerkkinä sen, että pelastuslaitokset ovat kansallisesti tehneet muun muassa pelastuslain 42 pykälän mukaisen ilmoitukseen, joka koskettaa muita viranomaisia juurikin näiden onnettomuusriskien ilmoituksista, ilmoitusvelvollisuuden toteuttamisesta, niin siihen on luotu kansallinen toimintamalli. Yksi luukku, yksi lomake, joka ohjautuu sille kyseenomaiselle viranomaiselle, joka kullakin paikkakunnalla tai alueella on toimivaltainen. Tässä voisi varmaan olla semmoinen monistettava käytäntö ylipäätänsäkin. Kansalaisvalistusta voisi tehdä yhdessä. Sitä vasta, että me paukutetaan kukin taholtamme siihen samaan Karjalan mäntyyn päätämme, niin mitä jos yhdistettäisiin voimiamme ja luotaisiin yhteisiä toimintamalleja, yhteisiä viestejä ja vietäisiin sitä kautta niin kuin tietoisuutta eteenpäin. Ja ikäohjelma, joka on STM-vetoinen asia ikäohjelman toimeenpanoon, niin tämä voisi olla myöskin siellä vahvasti esillä. Juuri näiden toimintamallien kehittäminen ja ihmisen palveleminen keskiössä. Siihen on helppoa yhtyä, mitä Avin puheenvuorossa tuossa äsken kuultiin. Eli ihminen on keskiössä, luodaan palvelut sen mukaisesti, että tässä yhteiskunnassa aidosti niin yksilöllä kuin yhteisötasolla olisi turvallisempaa. Puheenjohtaja, tässä oli tämä minun kommenttini tähän asiaan. Kiitos. Taas tuli viisaita sanoja, erittäin viisaita ideoita, hyviä nämä yhteiset viestit ja mun mielestä tämä teidän kumppanuusverkosto kuulosti kauhean hyvältä, että kuinka heti saatte tuota kansallisen tietoisuuden asiasta kuin asiasta. Joo, ja tämä huoli-ilmoitushan nyt, me on itse asiassa vähän haluttiinkin tätä korostaa ihan sen takia, että se nousisi, koska se on yksi väline ja siitähän on nyt yksi työryhmä, joka tosissaan niin kuin pohtii tätä, että miten se tehtäisiin. Ja sama nyt ruvetaan ottaa tietysti vähän niin kuin mallia siitä lastensuojeluilmoituksesta, että miten vahva se asema sitten olisi. Nyt mä kiitän kauniisti kaikkia puhujia ja kommenttipuheenvuoroja. Vuorot oli todella rikastavia tässä, antavat meille niin kuin syvyyttä näihin meidän tutkimustuloksiin ja ilahtuneena kuuntelimme, että aika oikeita nämä meidän tutkimustulokset on, että ne tuntuu siellä eri toimijoidenkin keskellä sellaisilta, että nämä on ihan totta. Ja joka se tietenkin aina niin kuin tätä tutkimuksen luotettavuutta voi aina niin kuin peilata monella tavalla. Ja yksi keino on juuri tämä, että viedään se sinne,
sinne toimijoiden keskelle ja pyydetään kommentteja siitä, niin saadaan itsekin semmoista varmuutta puhua näistä asioista myös jatkossa. Nyt meillä olisi muutama kysymys siellä, jos mielellään laitatte sinne chattiin, jos siellä saattaisi olla tuota kysymystä kaikille muille puhujille, paitsi nyt tämä Tuomas Pöyhönen valitettavasti joutui lähteä muihin hommiin, että löytyisikö sieltä, Maria on luvannut katsoa ja kertoa sitten, jos chatissa olisi joku kysymys, mikä ja esittää se meidän puhujille. Ole hyvä, Maria, löytyykö sieltä? Kiitokset, Minna-Liisa. Nyt kun olen tässä tätä chattia scrollannut, niin tässä oli tuo Laiho Salla olisi halunnut tuolta Tuomakselta kysyä tästä työntekijöiden ilmoitusvelvollisuudesta poliisille päin ja lähestymiskielon käytännön valvomisesta. Mutta Tuomas kerkesi jo lähtemään, enkä mä muita kysymyksiä ole täältä löytynyt. Et sitten tämmöistä kommenttia on tullut, että tulisi laajentaa arjen turvallisuusasiat tuleviin laajoihin hyvinvointikertomuksiin. Ja Saltiola Särkkä Laura on kertoo täällä, että työskentelen kliinisen hoitotyön asiantuntijana Jyväskylän kaupungin ikääntyneiden palveluissa ja olen viime syksystä alkaen kouluttanut meidän henkilöstöä ikääntyneiden kaltoinkohtelun ehkäisemisestä. Aloitin kotihoidosta ja jatkan nyt tänä vuonna asumispalveluissa. Koulutukset on otettu hyvin vastaan. Tsemppiä valtavasti Lauralle. Tämä on todella tärkeä asia ja mukava kuulla, että se on sielläkin otettu käytännön tasolla hyvin vastaan, eli sielläkin on ollut tilaus tälle tiedolle. Muita kysymyksiä en löydä täältä. Okei. No mutta siinä tapauksessa... Nyt tuli yksi kysymys. Saako Minna-Liisa sanoa? Joo. Päivi Mäkinen, otan vastaan näitä hyvin esille tuotuja huoli-ilmoituksia. Kiinnostaa, miten siitä eteenpäin teidän näkökulmasta toimitaan. Onko siitä tutkimusta? Elikkä kun on huoli-ilmoitus tullut, niin miten tästä eteenpäin tulisi toimia? Ja onko sitten tästä tutkimusta? Mä voin omalta puoleltani kommentoida tuohon tutkimukseen liittyvän, että mä en ole ainakaan löytänyt, enkä ole tietoinen, että on huoli-ilmoituksista tutkimuksia. Joo, Minna-Liisakin puistaa päätä. Onko Minna-Liisalla tarkempaa tietoa, että miten meidän THL-näkökulmasta sitten toimitaan? No siis sosiaalihuollollahan on velvollisuus ottaa yhteyttä siitä, että se on niinku ihan semmoinen, että mikä on se heidän toimenpide, että varmaan soittaa, menee käymään. Ja sitä kautta sitten lähtee ratkomaan sitä asiaa, sehän on se ihan niin kuin, että sen takia ne huoli-ilmoitukset on kerta kaikkiaan käsiteltävä ja näin. Mutta sitten siitä tutkimusta, että mitä sitä sitten oikeasti siellä tapahtuu, niin meillä ei valitettavasti ole, kun eihän meillä ole edes näistä huoli-ilmoituksista tilastointiakaan, niin sen takia Ei ole tota. Näin. Tämä oli mun vastaus tähän. Hyvä. Saako lukea seuraavan? Joo. Peura Maija-Leena kertoo, hei, vuosien aikana työskentely lastensuojelun ja sosiaalipäivystyksen sosiaalityöntekijänä on herättänyt suurta huolta kotiin vietävien palveluiden työntekijöistä. Lukuisia kertoja kauhulla on seurattu vierestä, miten lastensuojeluasiakkaiden päihde- ja mielenterveysongelmista kärsivät vanhemmat työllistyvät pitkälti vanhuspuolelle. Tällainen kommentti. Mm-hmm. Sitten Heiskala Anna-Liisa kertoo, että kaltoinkohteluun liittyen tehtiin Jyväskylästä myös YAMK-opinnäytetyö. Selvä, kiitoksia. Mä oon niitä lukenut jonkun verran. Eveliina Nilosaari, onko ikääntyneiden kokemasta kaltoinkohtelusta tehty väitöskirjoja? Jaahas, ei ole kyllä tullut vastaan. Että on tullut on sillä, että on ollut ehkä osajulkaisuna yhdessä belgialaisessa väitöskirjassa, mutta siinä oli niin kuin muutakin, että ne tekee vähän erilaisia, mutta ei oikeastaan. Että yhden tiedon on ainakin tekeillä, mutta
valmistunutta ei vielä yhtään. En tunne, mutta voi olla, että olen väärä sen tunne kaikkia, mutta aika hyvin me ollaan Marian kanssa kyllä kahlattu tämä aineisto läpi, kun aineistoa ei oikeastaan ole. Et sehän on vaikea tehdä väitöskirjaa, jos ei sulla ole aineistoa, kun ei ole tutkimus tehty. Että se on, että meillä on ainoastaan tuota väestöaineistoa ja sitten sitä niinku syventää, että siitä on pystyy tekemään. Sitten tietysti laadullista aineistoa voi olla niinku väkivaltakokemuksista, mutta tämmöistä niinku ihan, että mitä se niinku väestötasolla ja eri ikäryhmissä, eri sosioekonomisissa luokissa niinku laajasti ottaen, niin en tunne ainakaan Suomessa. Joo. Sitten mä jatkan Peura Maija-Leena edelleen. Hän esitti tuon kysymyksen tuosta lastensuojelun asiakkaiden päihde- ja mielenterveysongelmaisista vanhemmista, jotka työllistyvät vanhuspuolelle. Niin Maija-Leena jatkaa sitten, että onko ideaa, miten tähän puuttua. Poliisista on linjattu, että näiden henkilöiden työnantajien ei ole oikeutta olla yhteydessä, vaikka huoli heidän kyvystään huolehtia yhtään kenestäkään on valtava. Joo. Tämä on hyvin monitahoinen ongelmavyyhti, no, näin mä itse näkisin. Joo, siinä on niin monenlainen lainsäädäntö ja yksilön niin kuin suoja sitten näin, että ei, nyt tähän ei osaa, valitettavasti ei kyllä ole nyt. Joo. Ja Valvira on tehnyt kaltoinkohtelusta, joo, tiedän tämän, Valvira. Joo, tätä käytettiin aineistona, kiitos. Kiitos oikein paljon. Nyt on 2 minuuttia aikaa ja mä oikeastaan voisin tähän sanoa, että kiitos kaikille, kiitos. Ja tosiaan tämä on nauhoitettu, tallentaminen on alkanut ja edelleen on käynnissä. Joten kun tämä linkki tulee meille verkkoon, jakakaa sitä, käyttäkää sitä. Ja jos koitte tätä hyödylliseksi, mutta varmaan siellä muutamia semmoisia vinkkejä on, joista voi olla hyötyä siellä teidän koulutuksesta. Ja ottakaa meihin myös yhteyttä. Että kiitos kaikille osallistujille, puhujille, erityiskiitos. Ja kiitoksia Marialle, joka on tehnyt suuren työn tämän selvitysten tekemisessä ja kirjoittamisessa noissa. Niin, ja ne slideshareit ja tutit, jossa on, eli tutkimuksesta tiiviisti, jotka on meillä tänään julkaistu, niissä on paljon tarkempaa tietoa ja yksityiskohtaisemmin tätä tietoa kuin mitä me täällä tänään kerrottiin. Kiitos oikein paljon ja turvallista elämää teille kaikille. Älkää varovasti, ainakin täällä Etelä-Suomessa on aika pepperöinen keli. Hei hei!